Täältä on siis meikäläisen tämä jääkiekkoura, mikä nyt onkaan, niin lähtöisin. Tässä me silloin isän kanssa joskus 3-2 vanhoina niin aloiteltiin ja tossa me mun mielestä ensimmäiset yömummot silloin joskus aikoinaan lauottiin ja huomenna tulee 18 vuotta mittariin, niin lähdetään nyt katsoa, että missä mennään nykypäivänä. Että joku on ehkä reenaamassa ja vähän puntilla, niin kyllä se kivempi on finaaleita pelata tässä vaiheessa. Ja siitä lähtee Laine vauhtiin. Haastaa, Taipalus lakoaa tämän edessä. Tuli Lauri Taipalusta vastaan ja yhtäkkiä se oli, tai maila oli hävinnyt ja se oli ahterilla ja sitten kun menit kulmaan maalin takaa ja muistatko tilanteen? Katoin, ei ole pakilla mailaa, niin lähdetään nyt sitten jotain operoimaan sinne ja ihan hyvän paikan siitä sai Taijatsulaan. Niin mun silmiin se näytti siltä, että siellä niinku kunnioitetaan. Tiedätkö, että ei halua olla se äijä, jota viedään kuin litran mittaan. Joo, onhan sitä. Kyllä sitä yllättävän paljon tilaa on ollut noissa peleissä. Paljon sä oot odottanut nyt sitten sitä päivää, kun sä täytät 18? No en mä nyt sitä päivää sillä lailla. Se on kuitenkin yksi päivä muiden joukossa vaan, mutta huomenna pystyttäisiin Kairaan voitto Helsingistä. Se olisi semmonen aika hyvä synttärilahja. Mietitkö, ootko miettinyt yhtään, että mitä joukkuekaverit tekee? Varmaan toivottavasti on nyt ainakin. Ei kai ne toivottavasti mitään keksi. Meinaat sä, ettei kultapojalle mitään keksi? Ei missään mielessä. Mikään kultapoika on kuitenkaan. Et millainen on täydellinen laukaus? Se on jotakuinkin semmonen, että lähtee nopeasti, tarkasti ja kovaa. Varmaan jotain sitä luokkaa. Nyt ollaankin siirrytty tänne Hakametsän Pyhätön pihaan, jossa on hyvät viritykset käynnissä. Eikä nyt tehdään sitten sitä samaa, mitä tehtiin Tesomallakin, että koitetaan nyt tölkkejä saada pois tuolle. En mä osaa ampua alanurkkiin. Ei se tuu sieltä. Jos montas kiekkoa mä tarvin tohon, mä tarvin 3. Jos se ei osu, niin voi lopettaa koko homma. No pistetään sen verran kattoon, että se lähtee tuolta.